Moi! Miten vieraiden kielten opiskelu on vaikuttanut mun elämään? Miten se on vaikuttanut mun ihmissuhteisiin? Tällä kertaa tämmöinen vähän itsekeskeinen aihe, mutta ehkä tää voi olla jollain tapaa hyödyllinen tai mielenkiintoinen aihe niille, joita kielten opiskelu kiinnostaa. Jos mietitään mun kielenopiskeluhistoriaa, niin tässä on yksi asia, missä mä olen ollut onnekas. Kun mä olin lapsi, niin me vietettiin yksi kesä Amerikassa tai Yhdysvalloissa. Me saatiin asua siellä meidän amerikkalaisten ystävien luona. Mä olen siitä hyvin kiitollinen. Siellä mä opin englannin perusteet, kun mä leikin muiden lasten kanssa ja katsoin heidän kanssa piirrettyjä. Toisaalta joillain ihmisillä on ollut samanlainen kokemus, mutta he ovat silti unohtaneet kaiken sen, minkä he ovat oppineet. Joka tapauksessa mun hyvä onni ei loppunut siihen, vaikka pitää sanoa, että onni ei ole ainoa asia, mikä on vaikuttanut mun kielitaitoon. Mutta englannin kielen opetus alkoi koulussa heti tuon kesän jälkeen ja se auttoi pitämään hengissä mun englannin kielen taitoa. Lisäksi Suomen televisiossa ei dubata muita kuin lastenohjelmia, joten mä kuulin englantia jatkuvasti jonkin verran mun lapsuudessa. Mä pelasin ajoittain aika paljon tietokonepelejä. Toisin kuin isommissa maissa, Suomessa ei juurikaan käännetä videopelejä. Suomi on niin pieni markkina, joten meidän on pakko pelata englanninkielisiä pelejä, jos me halutaan pelata. Jos mä en olisi osannut niin paljon englantia, niin ehkä mä olisin pelannut vähemmän videopelejä. Tai sitten mä olisin pelannut vähän erilaisia pelejä. Mä olen tykännyt eniten strategiapeleistä ja monissa niistä on suht paljon tekstiä. Kun mä olin nuorempi, tai varsinkin silloin, englannin kielellä oli aika paljon arvovaltaa tai prestiisiä. Mä kuvittelin lapsena, että ihmiset tykkää musta enemmän, kun mä osaan englantia. Ja mä tykkäsin esitellä mun englannin kielen osaamista oppitunneilla koulussa. Totuus on se, että ylpeily kielitaidolla ärsyttää usein ihmisiä, samoin kuin ylpeily muilla asioilla. Mä en sano, että sun pitää piilotella sun kielitaitoa, mutta tää on hyvä ottaa huomioon. Myöhemmin mä olen ymmärtänyt, miten luoda mukavia ihmissuhteita helpommin. Ylpeilyn sijaan mä yritän usein selvittää, että missä asiassa toinen ihminen on hyvä. Jos toisella ihmisellä on vähän ylpeä olo, niin on todennäköisempää, että hän alkaa tykätä minusta. Mä yritän selvittää, että millä tavalla hän on ainutlaatuinen, millä tavalla hän on erilainen. Ja yleensä vasta sen jälkeen mä saatan kertoa mun kielten opiskeluharrastuksesta, mutta en läheskään aina. Riippuu siitä, että mitkä asiat kiinnostaa tätä toista ihmistä. Tai mä saatan mainita sen vain ohimennen. Tosin nykyään mä mainitsen ehkä ensin sen, että mä olen tämmöinen B-luokan tubettaja. Niille, jotka ei tiedä, tällä YouTube-kanavalla mä siis opetan mun äidinkieltä suomea, mutta mä puhun välillä myös kieltenopiskelutekniikoista ja muista asioista. Olisi muuten mielenkiintoista kuulla, että miten vieraat kielet on vaikuttanut sun elämään, niin kommentoi ihmeessä tohon alas tätä videota ja kerro sun kokemuksista. Kun mä olin lapsi, niin jotkut mun perheenjäsenet viisaasti sanoi mulle, että kannattaa opiskella matematiikkaa, sillä saa hyvän työn. Jossain vaiheessa lukiota mä kyllä opiskelin jonkin aikaa aika totisesti matematiikkaa, mutta myöhemmin mä en jaksanut enää keskittyä siihen. Mulla oli varsinkin nuorempana välillä mielenterveysongelmia
Onneksi suhteellisen lieviä mielenterveysongelmia. Tai ehkä sana neuroepätyypillisyys on parempi, koska joistain mielenterveysongelmista voi olla myös hyötyä. Niillä voi olla joitain hyviä puolia myös. Mutta joka tapauksessa mun mielenterveyshaasteet ei helpottanut mun opintoja, varsinkaan matematiikan opintoja. Mä ajattelin myös, että hyvä englannin kielen taito tulee auttamaan mua löytämään ainakin jonkinlaisia mielenkiintoisia töitä. Ja myöhemmin mua alkoi kiinnostaa myös muut kielet. Mutta kun mä olin teini-iässä, niin mua kiinnosti vain englannin osaaminen. Jos mun englannin kielen taito olisi ollut heikompaa, niin mä olisin ehkä ajatellut, että nyt on pakko keskittyä matematiikkaan. Nyt mä jollain tapaa hoidan mun elämän kuntoon. Tai mä olisin keskittynyt joihinkin muihin taitoihin enemmän. Kieliä voi opiskella tietyllä tavalla aika epäjärjestelmällisesti. Voi olla jopa hyödyllistä, jos tietyllä tavalla keskittyy vain sellaiseen materiaaliin, joka itseä kiinnostaa, kun opiskelee vierasta kieltä. Ja voi olla usein hyödyllistä, jos näyttää keskisormea sellaiselle materiaalille, joka ei kiinnosta itseä. Mä luulen, että osittain sen takia, että jollain tapaa mun elämä on ollut vähän sekaisin. Kielet on tuntuneet musta asialta, joka sopii mulle. Mä olen saanut niistä tunteen, että ainakin joku asia etenee mun elämässä. Tietynlainen elämänhallinta voi myös auttaa kielen opiskelussa. Voi olla esimerkiksi helpompaa järjestää aikaa opiskelusessioille. Nykyään on kuitenkin niin helppo tempautua mukaan esimerkiksi sosiaaliseen mediaan ja muihin houkutuksiin. Niin älypuhelin on ollut välillä mulle myös ongelma. Mulle on tärkeää löytää aikaa kielten opiskeluun. Ja tämä prioriteetti on motivoinut mua myös löytämään tapoja vähentää mun älypuhelimen käyttöä. James Clearin vinkit on auttaneet mua. Hän on Atomic Habits-kirjan kirjoittaja. Lukiossa mä seurustelin vähän aikaa erään vaihto-oppilaan kanssa. Englannin osaaminen varmasti helpotti asiaa. Englannin ja muiden kielten osaaminen voi tietenkin helpottaa seurustelua ulkomaalaisten kanssa. Mutta pitää sanoa, että monet muutkin asiat vaikuttaa parisuhteisiin. Mä olen tehnyt tästä aiheesta kokonaisen videon. Mutta tässä kohtaa mä voisin mainita, että ystävien tuki tekee parisuhteen helpommaksi. On tärkeää, että meillä on myös muutama hyvää ystävää. Jos parisuhde menee huonosti, niin meidän koko elämä ei romahda. Voi olla järkevää tutkia tätä asiaa, miten olla parempi ystävä. Se ei ole asia, mikä kaikilta onnistuu täydellisesti, automaattisesti. Mä olen yksi niistä ihmisistä. Myös myöhemmin mun elämässä mä olen seurustellut ulkomaalaisten kanssa, en pelkästään ulkomaalaisten kanssa, mutta niin ulkomaalaisilta tyttöystäviltä ja ystäviltä mä olen oppinut mielenkiintoisia asioita muista kulttuureista, mikä on ollut hauskaa. Ja nykyään mä olen naimisissa ulkomaalaisen kanssa. Joskus 10 vuotta sitten mä olin myös kaukosuhteessa. Se ei ollut hauskaa. Mä sanon, että kannattaa harkita tarkasti ennen kuin siihen ryhtyy, ennen kuin aloittaa kaukosuhteen, koska sen seurauksena voi olla myös turhaan yksin pitkän aikaa keskellä nuoruutta, jolloin pitäisi elämän olla hauskaa, eikö niin? Mutta jos teillä on vakaa suunnitelma, että
esimerkiksi 3 kuukauden jälkeen te pystytte elämään samassa maassa, niin silloin se voi olla ok juttu. Mutta jos se on paljon pidempi aika ja jos teillä ei ole vielä lapsia, niin voi olla järkevää harkita, että tässä vaiheessa elää vapaasti ja sitten te jatkatte suhdetta, kun toinen teistä pääsee muuttamaan kumppanin kotimaahan, koska monessa tapauksessa ei voi olla edes varmoja, että muuttaako toinen oikeasti toisen kotimaahan tai siihen maahan, missä toinen asuu. Usein se ei ole mikään pieni päätös ja usein me ei tunneta toista ihmistä vielä kovin hyvin, niin siinä voi päätyä odottamaan selibaatissa monta vuotta turhaan. Mutta joillekin se voi toimia. Mä en sano, miten sun pitää elää sun elämää. Vaikka päätyisi naimisiin oman äidinkielen puhujan kanssa, niin on hyvä tietää, että vieraan kielen osaaminen voi olla viehättävä ominaisuus. Mun vaimo esimerkiksi sanoi mulle, että hän ihailee sitä, että mä pystyn opiskelemaan vierasta kieltä joka päivä. Monet ihmiset puhuu paljon ja sanoo, että mä kyllä tiedän, miten oppia vieraita kieliä, mutta mä sanon, että jos sitä ei tee, niin sitä ei osaa. Olenko mä väärässä? Jotkut ajattelee, että no mä opin puhumaan englannin kieltä. Mä kyllä tiedän, miten oppia puhumaan mitä tahansa kieltä, mutta usein lingua francan oppiminen on kuitenkin vähän eri asia. Monet kokeneet kielenopiskelijat painottaa sitä, että on tärkeää opiskella joka päivä tai ainakin melkein joka päivä. Mä siis joskus 15 vuotta sitten törmäsin netissä ihmisiin ja näiden ihmisten haastatteluihin, jotka puhuu jopa yli 10 kieltä sujuvasti. Ja mä opin näiltä ihmisiltä, miten oppia vierasta kieltä nopeammin ja miten tehdä opiskeluprosessista hauskempaa ja rennompaa. Mä olen harjoitellut vieraita kieliä kirjoittamalla blogeja. Kun mä kirjoitin niitä, mä ymmärsin, miten kirjat ja muu materiaali jää paremmin mieleen, kun niiden pohjalta kirjoittaa jotain. Se voi auttaa myös, jos tekee videon. Miten mä olen harjoitellut puhumista. Täällä Helsingissä on joka maanantai tapahtuma nimeltään Cafe Lingua. Siellä voi harjoitella joitain vieraita kieliä. Mä olen saanut sieltä myös ystäviä, muun muassa Arturin. Tuolla ylhäällä pitäisi näkyä linkki, jonka takaa löytyy meidän englanninkielinen keskustelu. Myös Couchsurfers järjestää tällaisia tapahtumia. Netissä on sivustoja ja appeja, kuten Tandem ja HelloTalk, joiden avulla voi etsiä ihmisiä, jotka puhuu äidinkielenään sun kohdekieltä, sitä kieltä, jota sä opiskelet. Niin sieltä voi etsiä ihmisiä, jotka puhuu äidinkielenään sun kohdekieltä ja opiskelee sun äidinkieltä. Sieltä mä olen löytänyt muutama kaveria, joiden kanssa mä olen päässyt harjoittelemaan vieraita kieliä. Kokeneet kieliekspertit opetti mulle, että ei kannata pelätä liikaa virheitä silloin, kun harjoittelee kieliä, koska virheistä oppii. Benny Lewis ilmaisi asian niin, että jos ei tee virheitä, niin todennäköisesti ei etene kovin nopeasti, koska virheistä oppii niin paljon ja virheistä huomaa oman kielitaidon puutteet ja aukot osaamisessa. Benny Lewis sanoi, että siksi voi olla
jopa iloinen, kun tekee virheitä. Tämä on ollut hyödyllinen ajattelutapa myös tämän YouTube-kanavan kanssa. Mä olen tehnyt paljon erilaisia virheitä näitä videoita tehdessä. Esimerkiksi välillä äänenlaatu on ollut todella huono. Mutta kuten sä olet ehkä huomannut, niin mä olen pikkuhiljaa kehittynyt videoiden tekemisessä. Ja nyt musta tuntuu, että mä haluan mennä pikkuhiljaa syvemmälle videotuotannon maailmaan. Niin, intohimot voi johtaa uusiin intohimoihin ja uusiin mahdollisuuksiin. Mullekin jotkut on sanonut, että sä opiskelet liikaa kieliä ja joillain tavoin se voi olla totta, mutta pitkät projektit on aina joillain tavoin hyödyllisiä. Niin, mun kieliharrastus on johtanut tämän YouTube-kanavan syntymiseen. Kielten osaaminen on hauskaa ja se voi tehdä omasta elämästä mielenkiintoisempaa, mutta on myös tosi siistiä, jos voi helpottaa muiden ihmisten elämää erilaisin tavoin. Niin, kerro ihmeessä, miten vieraat kielet on vaikuttanut sun elämään, ja on aina hauska lukea teidän kommentteja. Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan ja nähdään toivottavasti taas. Moi moi!